Me ollaan arkkitehtonisesti merkittävässä ASOY Montsassa, joka on just valmistumassa Tampereelle Härmälän rantaa. Meillä visiona rakentaa pientalomaisia kerrostaloasuntoja. Tutkimusten mukaan valtaosa suomalaisista haluaa asua omakotitaloissa, mutta ehkä sitten elämäntilanteen takia halutaan muuttaa vaikkapa omakotitalosta vähän pienempään. Meillä on kolme asiaa, mitkä me ollaan huomioitu lukituksen suunnittelussa. Yksi on asiakkaiden haaveet ja unelmat, toinen asiakkaiden aktiivinen elämäntapa ja kolmantena turvallisuus. No mehän ei tiedetty oikeasti, mitä me oltiin ostamassa. Me esitettiin Jesselle ainoastaan tarpeita, ne tuntui välillä aika mahdottomiltakin. Yksi tärkeä asia oli, että huoneiston avaimen häviäminen ei vaaranna yleisten tilojen turvallisuutta. Sitten me haluttiin, että asiakkaalla ei ole välttämätöntä ottaa avainta mukaan vaikkapa lenkille. Toisaalta niin olisi kiva, jos asiakas pystyisi päästään siivoojan etenä sisään asuntoon. Kohteeseen valittu Abloy kotiratkaisu tuo käyttöön kaikki nykyaikaisen lukituksen tärkeimmät ominaisuudet hyvin kustannustehokkaalla tavalla. Pystytään mahdollistamaan lukkojen etähallinnointia, saadaan varmistettua yleisten tilojen turvallisuus. Pystytään tarjoamaan valinnanvapautta kulkemiseen. Asukas voi valita millä tyylillä koskakin lukkoja käyttää. Se on aivan mielettömän tärkeä asia, se valinnanvapaus. Koska se, että jos meillä on pelkästään mekaaninen tai sähköinen avain, kaksi vaihtoehtoa, joko tai, kuitenkin valtaosa ihmisistä ajattelee sitä, että heillä on se oma tapa käyttää sitä lukitusta. Ystävälle voidaan antaa alaoveen PIN-koodi, asunnon ovi voidaan avata etänä vaikka mobiilisovelluksella. Abloy on meidän asiakkaille tuttu ja turvallinen tuotemme. Jesselle, kun olen saanut kertoa asiakastarpeen, niin Jesse on löytänyt aina sieltä Abloyn tuotevalikoimasta oikeat ratkaisut.